Eskärikyttää. Tänään mä fiilistelen Roberto Rodriguezin ohjaamaa elokuvaa nimeltään Alita Battle Angel, joka tulee ensi iltaan 14. helmikuuta. Roberto Rodriguez on tunnettu mielettömistä elokuvistaan, kuten Hämärästä aamunkoittoon, Sin City. Hän on ohjannut muun muassa kaikki Spike Lee-elokuvat, jotka on aivan helvetin huikeita. Hän on kirjoittanut ja tuottanut James Cameron tämän elokuvan, joka taas tunnetaan sellaisista pienistä hiteistä kuin Titanic ja Avatar. Ja keskustelu käykin nyt kuumana, kun tää leffa on maksanut jotain siis 200 miljoonaa, niin tässä epäillään nyt, että tekeekö James Cameron taas sellaisen, mitä se teki Titanicissa ja Avatarissa. Nehän oli ennustettavia floppeja. Kaikki luuli, että Titanic tulee floppaan ihan täysin ja Avatar. Ja mitenkä kävikään, Avatarista on tulossa nyt jotain 19 jatko-osaa ja Titanicista ei. Mut se on tiennyt ihan sikana rahaa. Alita kertoo tällaisesta Kyborgi. Periaatteessa Alitan juoni on seuraava. Kaukaisessa tulevaisuudessa joku tällainen tyyppi löytää tämmöisen Alita-nimisen kyborgin, ja tää Alita ei tiedä, kuka hän on ja mistä hän on sinne joutunut. The woman in my memory called me 99. What you saw was a flash of your previous life. Who was I? In time you'll remember. Siinä on niinku juoni tämmöisessä todella pienessä pähkinänkuoressa. Alita perustuu Yukito Kishiron mangaan nimeltä Gun-M. Niinku Gun kahdella N:llä ja M. Miksi mä odotan tää leffaa? No, tässä kulminoituu mun mielestä kolme tärkeää asiaa, jotka tekee tosi hyvän toiminta kautta seikkailuelokuvan. Kohta yksi teema. Ulkopuolisuus. Alita on tämmönen outcast, eli täysin ulkopuolinen kaikista muista tyypeistä, jotka tässä elokuvassa on. Ja tietysti tämmönen ulkopuolisuus on asia, mihinkä kaikki ihmiset samaistuu, ainakin minä. Joten mua kiinnostaa, että kuinka nopeasti meikän alkaa liputtaa tämän sankarin puolesta. Kaksi. Visuaalisuus. Kuten trailerista näkyy, tää näyttää aivan mielettömältä tää elokuva. Tää näyttää, sanotaanko näin, sinemaattiselta karkilta. Ja kolmonen on toiminta. Tää näyttää ihan älyttömän hyvältä toimintapläjäykseltä. Ja onhan tässä niin siistejä juttuja tässä trailerissa, kun Alita menee tää Will Not Surrender to Evil. Ja sit se ottaa sen äijän kouraansa. I do not stand by in the presence of evil. She's threatening the natural order of things. Tän on ohjannut kuitenkin Roberto Rodriguez, tuottanut James Cameron, niin voiko tähän mennä pieleen? 14. helmikuuta nähdään, että mistä se kana oikein pissii. Tai kyborgi. Mistä kyborgit pissii. Moi!